paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen paikalla olevalle ministerille ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Muistutan, että sekä kysymysten että vastausten enimmäispituus on 1 minuutti. Edustaja Viitanen. Arvoisa rouva puhemies, hallituksen viimeaikaiset päätökset ovat valitettavasti kohdelleet kovin kovakouraisesti eläkkeensaajia. Matkakustannuksista ollaan leikkaamassa, lääkekustannuksista, asiakasmaksuja ollaan nostamassa ja eläkkeensaajien asumistukoja aiottiin leikata. Ja arvoisa puhemies, kuten täällä eilen illalla teille kerroin ja myöskin niille edustajille, jotka ovat paikalla, tätä hallituksen esitystä on työstetty kesästä saakka, koko syksy. Tässä on tehty ministeriössä erittäin paljon erilaisia vaikutusarviointeja ja pohdittu niitä keinoja, kuinka me voimme nimenomaan näitä pienituloisia eläkkeensaajia turvata. Rouva puhemies, haluaisin palauttaa tämän keskustelun siihen isoon kuvaan. Keskustelimme viimeiset 2 vuorokautta monta tuntia Suomen talouden tilanteesta. Te mainitsitte luvun 5, mainitsen toisen luvun 5. Se on se, että ensi vuonna me otamme 5 miljardia euroa yli lisää velkaa. Tämä hallitus on avoimesti alusta saakka kertonut, millä tavalla me toimimme ja pyrimme sopeuttamaan valtiontalouden. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että me joudumme sopeuttamaan seuraavan 4 vuoden aikana noin 4 miljardin euron edestä. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että me joudumme valitettavasti sopeuttamaan ihan kaikkialle. Minkä takia? Koska Suomen talous on saatava tasapaino, koska velaksi eläminen pitää saada loppumaan ja koska me pyrimme parantamaan sekä työllisyystilannetta että kasvua. Tässä valossa se keskustelu, joka käydään eläkeläisten asumistuesta, on ymmärrettävä, mutta meidän pitää katsoa sitä kokonaiskuvaa. Otsikko on muutettu. Mutta lopputulos on tietysti kuitenkin se, että te teette säästöpäätöksen, joka ensi vuonna leikkaa eläkeläisten asumistukea noin 5 miljoonalla ja tulevina vuosina noin 9 miljoonalla, melkein 10 miljoonalla eurolla. Oletteko te arvioineet, kuinka monta eläkeläistä tämä koskettaa ja mikä näiden eläkeläisten yhteenlaskettujen leikkausten vaikutus? Ministeri Mäntä. Arvoisa puhemies, haluan kyllä tässä keskustelussa nyt nostaa esiin myöskin erään sellaisen seikan, joka tässä tuntuu unohtuvan. Ja se on myöskin se, että hallitus tavoittelee päätöksellään myöskin sitä, että meillä on ihmisillä oikeus. Tätä enimmäismenoja ei nostettaisi, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että eläkkeensaajan käteen jäävä tulo pienenee. Se, jolla hän on ruokaa, lääkkeitä. 5 miljoonaa erityisesti omaishoitajien jaksamiseen, heidän vapaa-päivänsä mahdollistamiseen, heidän tukipalvelujensa lisäämiseen ja parantamiseen. Kevät 2016 ja laki on eduskunnassa, jotta se saadaan ensi vuoden syksyllä viimeistään elokuun alussa voimaan. Hyvä rehtiä. Edustaja Talja. Arvoisa puhemies. Mutta ei sinällään tuota sille omassa kodissaan tai vuokralla asuvalle ihmiselle juurikaan sitä elämisen laatua. Eli näitä rakentamismääräyksiä muun muassa tarkastellaan kriittisesti. Sen lisäksi on nipputoimenpiteitä, joilla nimenomaan kohtuuhintaista vuokra-asuntotuotantoa siellä, missä tällaiselle on tarvetta, pyritään voimallisesti lisäämään. Se on hallituksen yksi kärkihankkeista. Edustaja Nurminen. Arvoisa rouva puhemies, hallituksen päätös jättää korottamatta eläkkeensaajien asumistuen enimmäisasumismenoja tarkoittaa se lupauksista huolimatta käytännössä heikennystä eläkkeensaajien asumistukea. Kuitenkin nyt on nostettava esiin eläkeläisiin kohdistuva jättiluokan leikkaus.
Nimittäin hallitus aikoo nostaa asiakasmaksuja peräti 150 miljoonaa ensi vuoden alusta. Tämä tarkoittaa käytännössä terveyskeskusmaksuissa, poliklinikkamaksuissa tai esimerkiksi päivystyskäyntimaksuissa. Vero kiskotaan irti ja eläkkeensaajia tullaan verottamaan kireämmin kuin palkansaajia tulevaisuudessa. Ministeri, onko tämä teidän mielestänne oikein? Onko tämä reilua? Ennen vaaleja teidän mielestä näin ei pitänyt käydä, että nyt on käymässä. Mitä sanotte tästä? Arvoisa puhemies, nyt oikein ymmärrän, mitä tällä on alkuperäisen kysymyksen kanssa tekemistä, mutta mielellään vastaan. Eli te väititte äsken viitaten SDP:n varjobudjettiin, että teette lisää velkataakkaa. Tuo on suoranaisesti pötypuhe. Te lisäätte velkataakkaa, te kiristätte verotusta 750 miljoonaa. Arvoisa puhemies, ensi viikolla alkavat Pariisin ilmastoneuvottelut ovat keskeisen tärkeät koko ihmiskunnan tulevaisuudelle. Pariisissa kynnyskysymykseksi saattaa muodostua se apu, jota teollisuusmaat antavat kehitysmaiden ilmastotoimille. Kehitysmaille vuosia sitten luvatusta 100 miljardin dollarin vuosisummasta puuttuu. Arvoisa rouva puhemies, Pariisin ilmastoneuvotteluissa kaikkein tärkein asia on se, että miltei kaikki maailman maat ovat viimein valmiita ryhtymään toimiin ilmaston lämpenemistä aiheuttavien päästöjen vähentämiseksi. Tämä on se ykkösjuttu ja onneksi meillä on jo yli 170 maan ehdotukset tästä olemassa. Nuo ehdotukset eivät tule vielä riittämään. Sen takia Suomen ja EU:n tärkeimpiä tavoitteita neuvotteluissa on se, että sovitaan myös pitemmän aikavälin päästövähennyksistä sekä siitä, että millä määräajoin aina tarkastellaan näitä luvattuja toimia. Rahoitus on totta kai tärkeä kysymys ja Suomi pitää kiinni aiemmin antamistaan sitoumuksista. Kuitenkin on hyvä muistaa, että minkään maailman veronmaksajien rahat ei riitä ilmastonmuutoksen pysäyttämiseen. Kyse on siitä, alkaako yksityiset yritykset ja sijoittajat investoida Pariisin jälkeen entistä vahvemmin puhtaaseen teknologiaan ja uusiutuvaan energiaan. Toivottavasti piankin se hetki, jolloin myös EU ja Suomen on tarkisteltava oman ilmastositoumuksensa riittävyyttä. Onko Suomen hallitus valmis siihen, että myös meidän ilmastositoumustamme yhdessä EU kanssa annettua tarkistellaan piankin? EUhan on jo tähän mennessä vähentänyt päästöjä yli 20% ja 40% vähennys vuoteen 2030 mennessä. Ei ole erityisen kunnianhimoinen, eikä kuten tiedämme myöskään linjassa sen 2 asteen ilmastonmuutosajan. Ministeri Tiilikainen. Arvoisa puhemies, onneksi Suomen hallitus on kunnianhimoinen ja olemme keväällä päättäneet hallitusneuvotteluissa, että tiivistämme tätä Suomen omaa sopeutumistahtia. Nostamme uusiutuvan energian osuuden jo tämän vaalikauden aikana vuoden 2020 tavoitellulle tasolle, samaten päästöjen vähentäminen. Meidän pitää tehdä niitä käytännön tekoja myöskin täällä pääkaupunkiseudulla. Kyllä tämä täällä oleva hiilikasa on semmoinen käyntikortti, jota me emme Suomena halua hiilivapaana yhteiskuntana ja uusiutuva energiayhteiskuntana tehdä, että vetoankin täälläkin olevien Helsingin kaupungin pääkaupunkiseudun kaupunkien päättäjiin siinä, että täällä päästäisiin kohti uusiutuvaa energiaa. Suomalaiset yritykset tekevät osuutensa ja Suomen hallituksen tavoitteet tässä ovat merkittävästi Euroopan tavoitteita kovempi. Kuten ilmastonmuutoksen torjuntaan ja kehitysapuun, paitsi inhimillistä myös taloudellisesti järkevää. Eli miten näette ilmastonmuutoksen ja sen torjunnan roolin pakolaisten osalta? Ministeri Olli. Arvoisa puhemies, voisi lähteä liikkeelle siitä, että Pariisissa on erittäin tärkeää onnistua saavuttaa globaali yhteisymmärrys siitä, miten ilmastonmuutosta hillitään. Jos katsotaan maahan muuton muuttoliikkeen pakolaisuuden perimmäisiä juurisyitä, niin kyllä sieltä löytyy aivan varmasti ilmastonmuutos yhtenä merkittävänä tekijänä. Erityisesti Afrikan alueella, miksei vaikutukset näkyy Syyriassakin, niin elinolosuhteet,
mahdollisuudet elättää itsensä, tulla toimeen omassa maassaan, omalla kotiseudullaan on pienempi. Ja se on yksi niistä syistä, jotka ajaa ihmisiä liikkeelle. Kun siihen samaan aikaan samoille seuduille lisätään se, että väestökasvu on erittäin voimakasta ja yleinen toimeentulotaso on hyvin pientä, niin siitä kaikesta johtuu se, jonka edessä me nyt on. Ministeri Toivakka paikalla, mutta on ministeri Soini. Arvoisa rouva puhemies, tämä on erittäin hyvä ja tärkeä kysymys myös periaatetasolla sillä tavalla, että useat teollistuneet maat, myös Euroopan unionin maat, ovat monella tavalla tulliliittoja ja tullikartelleja. Eli kun ajatellaan sitä tilannetta, että esimerkiksi kehitysmaat, jotka tuottavat oliiveja tai erinäköisiä muita tuotteita, niin he eivät saa näitä oikeudenmukaisesti maailman markkinoille. Ja siinä syntyy tilanne, joka vaikuttaa sitten työntötekijänä pakolaisuuteen ja siirtolaisuuteen. Jos me emme käy reilua kauppaa, niin me otamme vastaan näitä ihmisiä, joilta menee elämisen edellytykset siinä, että kauppa ei ole reilua ja he eivät pärjää. Sen takia tämä edustaja Kiurun kysymys laajassa mielessä oli hyvin tärkeä ja olennainen. Kauppapolitiikka on osa kestävää kehitystä. Muutoin, että ilmaston lämpeneminen ei uhkaa taloudellista hyvinvointia ja ihmisten tulevaisuutta. Tästä syystä niin olisi tärkeää, että hallitus tekisi todella konkreettisia toimia, eikä vaan puhuisi. Esimerkiksi kotimaiset työeläkerahastot eivät ole vielä käynnistäneet rahojen siirtämistä kestäviin sijoituksiin, kuten esimerkiksi Norjassa on tehty, Ruotsissa on tehty. Olisi tärkeää, että hallitus kävisi tätä dialogia näiden suomalaisten laitosten kanssa. Lisäksi haluaisin palata alkuperäiseen kysymykseen ja esittää ministeri Tiilikaiselle vielä kysymyksen siitä, että oletteko tietoinen siitä, että Suomi on lupannut yhdessä muiden teollisuusmaiden kanssa, että me nostamme kehitysmaille annettavan ilmastorahoituksen 100 miljardia dollaria vuoteen 2020 mennessä ja kaikilta mailta odotetaan, että rahoitus vähintään kasvaa. Onko Suomen hallitus valmis nostamaan tämän vuoden ilmastorahoituksen 88 miljoonan euron osuutta ensi vuoteen merkittävästi niin, että kehitysmaat sitoutuvat ilmastoneuvotteluissa ilmastosopuun, kun he odottavat, että velvoitteet meistä heille Suomeen? Arvoisa puhemies, olen tietoinen tästä edustaja Niinistön esille ottamasta kysymyksestä, eli aiemmissa ilmastoneuvotteluissa kehittyneet maat ovat antaneet sitoumuksen mobilisoida 100 miljardin Yhdysvaltain dollarin summan vuositasolla vuoteen 2020 mennessä ilmastotoimiin, sopeutumiseen sekä ilmastonmuutoksen hillintään köyhimmissä maissa. Ja Suomi on osana tätä antanut omat lupauksensa erilaisille ilmastorahastoille, ja näistä lupauksista pidämme kiinni. Pidämme kiinni siitä, mihin olemme sitoutuneet. Mutta edelleen toistan sen, että minkään maiden veronmaksajien rahat ei tule yksin riittämään, ja sen takia on kaikkein tärkein kysymys, että miten Pariisin neuvotteluissa saadaan sen kaltainen viesti, että tuo yksityisen rahan suuntautuminen puhtaaseen teknologiaan, uusiutuvan energian, niin meillä kuin kehittyvissä maissa vahvistuu. Asumistukijärjestelmä säilyy, yleinen asumistukijärjestelmä säilyy. Hallitus on kertonut aivan avoimesti sen, että asumistukimenot, niiden vaikutus asumistukeen, asumistukimenot jäädytetään vuoden 2015 tasolla. Tämä tarkoittaa muun muassa sitä, että teidän peräämänne ihmisryhmän kaikkein pienituloisimpien eläkeläisten tilanteeseen tällä ratkaisulla ei ole mitään vaikutusta. Piilottelemista ja veroparatiisikikkailua. Ja miksi haluatte piilotella oman ministeriönnekin kriittisiä lausuntoja? Ministeri Stubb. Arvoisa rouva puhemies, itse asiassa en halua kuvata. Ensimmäisen kohdalla, eli valtiovarainministerin sisäisen valmistelukohdalla, niin kuin entisenä ministerinä edustaja Arhimäki hyvin tietää, niin ministeriössä on aina erilaisia näkemyksiä, sitten yritetään löytää yhtenäinen kanta ja tulla sen kanssa ulos. Aivan normaalia lainvalmistelutoimintaa. Tämä kuuluu itse asiassa julkisuuslainsäädännön piiriin, sen takia pyydettäessä se on ilman muuta selvää, että me nämä lausunnot ulos annetaan. Mutta yleensä silloin, kun pyydetään yleistä lausuntoa, niin ministeriö ei sitä tee.
Toinen kysymys hallintarekisteripuolella. Tässä on totta kai paljon väärinkäsityksiä. Ja yksi niistä on se, että tätä kautta pystyttäisiin paremmin kätkemään. Tosiasia, kylmä tosiasia on se, että tänä päivänä, jos suomalainen haluaa kätkeä osakeomistustaan ulkomailla, sen pystyy erittäin helposti tekemään. Se, mihinkä me olemme pyrkineet tämän hallintarekisterijärjestelmän kanssa, on löytää sellainen ratkaisu, joka olisi huomattavasti avoimempi ja parempi kuin nykyinen ratkaisu, joka on välitila, joka ei kerta kaikkiaan toimi. Arvoisa rouva puhemies, meillä on lainsäädäntövalmistelu edelleen kesken. Ja käytännössä tämä jakautuu kahteen. Yksi on arvopaperikeskusasetus, joka on pantava toimeen, ja sen yhtenä osana on hallintarekisterijärjestelmä. Viranomaiset, jotka äsken viittasitte, kritisoivat sitä järjestelmää, joka meillä on nykypäivänä. Jos me katsomme näitä lausuntoja, niin noin 90% lausunnoista on itse asiassa myönteisiä. Minkä takia? Sen takia, että ne ymmärtävät, että kyseessä on pääomat. Tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitää saada Suomeen lisää investointeja pääomaa. Jos meillä ei ole hallintarekisterijärjestelmää ja raha liikkuu vapaasti Euroopan unionin alueella, se tarkoittaa sitä, että raha virtaa ulospäin. Annan tästä esimerkin. Jos suomalainen pieni- ja keskisuuri pankkiiriliike perustetaan, ei ole enää mitään järkeä panostaa suomalaisiin investointeihin, suomalaisiin osakkeisiin ja suomalaisiin arvopapereihin. Minkä takia? Sen takia, että kustannukset ovat kerta kaikkiaan liian korkeat. Sen takia, että se ei ole suomalainen yritys, vaan belgialainen monopoli, joka ei tuota minkäännäköistä kilpailua, vaan toimii täällä monopolina. Ymmärrän, että te olette tukeutuneet tiettyihin lehtitietoihin, mutta voimme myös käydä yksityiskohdat läpi. Ministeri Soini. Arvoisa rouva puhemies, tämän asian käsittely hallituksessa on kesken. Siinä on relevanttia katsoa asioita monelta eri kantilta. Olen siitä erittäin iloinen, että edustaja Arhinmäestä on tullut poliisin ystävä. Se on aivan erinomainen uutinen, että edustaja Arhinmäki tukeutuu poliisiin, on verottajan ystävä ja myös valtakunnan syyttäjän ystävä. Tämän teidän näkemyksenne myöskin poliisin ystävänä tietenkin otan ilolla vastaan. Tämä synnytettiin itse asiassa sillä, että suomalaiset pankit myivät toimintansa tälle monopoliyhtiölle. Arvoisa rouva puhemies, sehän on ilman muuta selvää, että se on Suomessa laitonta. Mutta se, mitä me pyrimme tekemään, on nyt rakentamaan sellaisen järjestelmän, joka olisi nykytilaa avoimempi. Sen takia, kun tämä on ollut kahdella lausuntokierroksella, olemme pyrkineet tekemään sellaisia muutoksia, jotka edesauttavat sitä avoimuutta. On noin 1,3 miljoonaa suoraa tiliä, joiden kautta suomalaiset tänä päivänä sijoittavat. Niiden sisällä on noin 100 tiliä, jossa on päivittäistä liikennettä. On olemassa 6 maata, jolla ei ole hallintarekisterijärjestelmä Euroopan unionin sisällä. Ne ovat Bulgaria, Romania, Kypros, Kreikka, Suomi ja Slovenia. Nyt me pyrimme pääsemään siihen valtavirtaan, kuten esimerkiksi Ruotsi, jossa tämä järjestelmä olisi. Ja Ruotsissa on paljon sellaisia malleja, joissa avoimuutta lisätään. Esimerkiksi se, että julkisuuden henkilö tai vastuussa oleva henkilö joutuu ilmoittamaan siitä, että hän on hallintarekisterissä. Olemme myös tehneet PRO:n kanssa sellaisen järjestelmän, että voidaan seurata näiden tilien toimintaa. Kyllä tällä on pyrkimyksenä lisätä avoimuutta. Edustaja Kalmari. Arvoisa herra puhemies, rouva puhemies on todellakin syytä arvioida tätä. Rouva puhemies, ehkä ymmärsin tulkintanne väärin, koska tuo ei ollut laisinkaan viestini. Viesti on se, että kun saamme lausuntoja eri viranomaisilta, niin me pyrimme totta kai hakemaan hyviä puolia ja huonoja puolia, kun viemme jotain lainsäädäntöä eteenpäin. Edelleen haluaisin korostaa sitä, että me pyrkisimme tämän töihin. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Hongisto. Arvoisa rouva puhemies, Euroopan unioni on esittämässä direktiiviä, jolla kiellettäisiin muilta kuin viranomaisilta sotilasoletta muistuttavien automaatti- ja kerta-automaattiaseiden hallussapito. Reserviläiset ovat maanpuolustuksemme selkäranka ja kulmakivi. Vapaaehtoiset reserviläiset harjoittelevat vuosittain johdetussa harjoituksissa noin 19 000 vuorokautta omilla aseillaan ja omilla patruunoilla. Hallitus aikoo ryhtyä turvatakseen suomalaisten
reserviläisten aktiivisen ampumaharrastusmahdollisuuden myös tulevaisuudessa? Ministeri Niinistö. Arvoisa rouva puhemies, hallitus pitää ongelmallisena tätä asedirektiivin muutosehdotusta nimenomaan vapaaehtoisen maanpuolustuksen kannalta. Tässä on vaarassa mennä lapsi pesuveden mukana. Komissiossa ei ymmärretä Suomen maanpuolustuksen mallia. Se perustuu yleiseen asevelvollisuuteen ja sitä kautta reserviin, josta muodostetaan sodanajan joukot, kun taas pitkälti muilla EU-mailla on ammattiarmeijat. Joten on erityisen tärkeää, että meillä reservillä on mahdollisuus omaehtoisesti harjoitella, suorittaa ampumaharjoittelua. Ja hallitus pyrkii vaikuttamaan asedirektiiviin. Komission toimivaltaan ei kuulu Suomen puolustusratkaisun puuttuminen. Ministeri Orpo. Arvoisa puhemies, tämä asedirektiivi oli esillä sisä- ja oikeusministeriöiden neuvostossa viime viikolla osana EU:n terrorismin vastaista pakettia. Tässä yhteydessä asedirektiiviä sinänsä tuetaan, mutta tähän yhteen kyseiseen kohtaan, josta ministeri Niinistö ansiokkaasti puhui. Suomi jätiin Suomen missä varauksen, eli me haluamme tästä maanpuolustuksellisesta näkökulmasta, joka on meille tärkeä. Me haluamme vielä jatkovalmistelussa löytää Suomelle poikkeuksia, jolla tämä tärkeä reserviläistoiminta ja reserviläisaseena käytetty kiväri voidaan jatkossakin pitää meidän valikoimassa. Koko tähän asedirektiivin säätämiseen Euroopassa liittyy vahvasti se ilmapiiri, joka Euroopassa Pariisin iskujen jälkeen vallitsee. Ja Suomessa tämä on poikkeus. Meidän täytyy se saada Euroopassa ymmärrettyä, että se on nimenomaan maanpuolustuksellinen asia. Muuten Euroopan maat ovat hyvin voimakkaassa rintamassa vaatimassa tätä asedirektiiviä eteenpäin. Meidän pitää tehdä hyvää yhteistyötä ministeri Niinistön kanssa, jotta pystymme tässä suomalaisen kansalliseen turvallisuuteen liittyvää asiaa hoitamaan. Se tosiaan, niin kuin edustaja Koski totesi, haittaisi vapaaehtoista maanpuolustustyötä. Ja valppaanhan tässä pitää olla. Meillä on hyvä yhteistyö sisäministeri Orpon kanssa tässä asiassa. Ja samalla tavalla pitää suhtautua muuhunkin EU:n kautta tuleviin asioihin terveellä kriittisyydellä ja talonpoikaisjärjellä. Edustaja Paater. Rouva puhemies, ymmärrän keskustelun reserviläistoiminnasta ja metsästyksestä, mutta ymmärtääkseni tässä asedirektiivissä kaksi isoa kysymystä. Toinen on se deaktivointi ja toinen on nettikauppa, josta Euroopan tasolla eri maat yhä edelleen toimivat eri tavoin. Ja tämä on varmaankin se huoli, että eri tavoin toimintakyvyttömäksi tehdyt aseet on toisessa maissa helpompi ottaa sitten uudelleen käyttöön kuin toisessa maissa toimintakyvyttömäksi tehdyt aseet. Minkälainen keskustelu siellä on käyty näihin yhtenäisiin käytäntöihin niin, että niitä ei todellakaan olisi mahdollisuutta ottaa käyttöön, vaikka ne nettikaupassa lähetettäisiin palasina ja koottaisiin uudelleen. Ja toinen myöskin tietysti tullien resurssit valvoa tätä nettikauppaa ja niiden rekisteröitymistä sitten nettikaupan käyttöön ostetusta aseista. Ministeri Orpo. Arvoisa puhemies, direktiivin keskeisiä tavoitteita on juuri nämä edustaja Paateron mainitsemat asiat. Se, millä pystymme estämään laittomien aseiden päätymisen ylipäänsä markkinoille ja saamme markkinat kuriin, saamme samanlaisen sääntelyn eri Euroopan maihin. Nämä ovat niitä hyviä tavoitteita, joita Suomen on helppo kannattaa ja suurin osa sen direktiivistä onkin kannatettavaa. Sitten meillä on tämä kansallinen kysymys, jota meidän pitää vaalia tässä samassa yhteydessä. Ja kysyisinkin nyt hallitukselta, että miten arvioitte tällä hetkellä Suomen aseman, eli onko Suomi tavoitteineen tässä kysymyksessä yksin, ja onko esimerkiksi nettikaupan kokonaiskielto menossa läpi, mikä olisi pitkien etäisyyksien Suomessa varmasti ongelma esimerkiksi metsästysharrastajille. Ministeri Orpo. Arvoisa puhemies, mielestäni EU-rintama sen pohjaisi sen luonnoksen puolesta, joka komissio toimitti, niin oli hyvin yhtenäinen. Suomen osalta kyse on nimenomaan vielä kerran tästä maanpuolustukseen liittyvästä poikkeuksesta, sen neuvottelusta. Ja siinä me olemme yksin, koska meillä on hyvin poikkeuksellinen järjestelmä, me olemme poikkeuksellinen maa siinä mielessä, ja se asia pitää hoitaa meidän. Mutta muutoin, suurimmalta osaltaan, niin me olemme
yksityiskohtia täytyy tarkastella vielä, mutta hyvin samassa rintamassa muuten Euroopan maiden kanssa tässä asedirektiivissä, joka siis kiristää asella lainsäädäntöä Euroopassa. Mutta täytyy koko ajan muistaa se, että Suomessa on hyvin valvottu järjestelmä, hyvin toimiva järjestelmä, jossa viranomaiset poliisin johdolla huolehtivat siitä, että aseet päätyy, tai ne on hyvin rekisteröityne, mitä saa ne ihmiset, joilla on siihen oikeus ja edellytykset, ja sitä kautta Suomessa asiat on hyvällä mallilla. Tämä kysymys on loppuun käsitelty ja kyselytunti on päättynyt. Voimassa olevan päivystysasetuksen mukaan synnytyksiä hoitavassa sairaalassa on hoidettava vähintään noin 1000 synnytystä.